Näin valitset pyöräilykypärän aikuiselle. Kevät on täällä ja nyt on aika tarkistaa pyöräilyvarusteet. Tässä sinulle 5 huomioitavaa asiaa, joiden avulla oikeanlaisen pyöräilykypärän valinta käy helposti. Keveys. Kevyt kypärä on mukavampi erityisesti pidemmillä ajomatkoilla. Hyvä ilmanvaihto. Optimaalisesti suunnitellut tuuletusaukot pitää sinut viileänä, kun ulkona on lämmin. Turvallisuus. Valitse kypärä, jossa on vankka rakenne ja käyttötarkoitukseen tarvittava suojaus. Me XXL:ssä neuvomme valinnassa mielellään. Oikea istuvuus. Kypärän tulee tuntua mukavalta päässä ja sitä pitää voida säätää helposti. Ulkonäkö on tärkeämpää kuin luuletkaan. Kun kypärä sekä tuntuu että näyttää hyvältä, käytä sitä mielellään. Tule käymään XXL-tavaratalossa. Me autetaan sinua löytämään se juuri sopiva kypärä, olit sitten aloitteleva tai aktiivipyöräilijä.